10. 5, 4, 3, 2, 1, aja. 10 oikein 5 yli hypyn yli sillan. Heti vasen 7. 20. Oikein 4 pimennossa pitkä. Heti vasen 4 pitkä kirraa 5 yli nypyn. 30. Oikein 6. Kuinka se pinti, niin se ei ole. Jarru oikein 3, älä. Heti vasen 5. 20. Hyppy oikein 3, miinus. 10. Jarru oikein 5, ahdas, pitkä. Maaliin. 80, jarru oikein 5. Jarru oikein 5, hyvä.
niin. No niin, raskas auto noin hitaispaikosta, ei voi vaan mennä niihin niinku... Ei, millähän mä nuo saan tuolla? Ja saa, kyllä se saadaan, mä saan.